Kauden eka peli takana 2-0 voitto RNK:sta, sellainen 31 minuutin rypistys. Vedä matsipaketti. Tosiaan kauden eka peli. Ei hirveästi odotuksia. Lähdettiin voittaa, mehän voitettiin. Ei paljon muuta oikeastaan. Aika paljon jätkiltä edes käsi vielä ja huomas kyllä tosiaan, että ei ollut kuin vasta kauden eka peli. Ei siinä oikeastaan pahemmin muuta. Mihin tää perustuu, että pääsit nyt itse tekemään molemmat maalit? Pitääkö kapteeni näyttää esimerkkiä, kun muut ei osaa? Esimerkiksi ei. Mä oon ite yleensä jättänyt ton rooli vähän vähemmälle ja nyt oli semmonen paikka, että kenelläkään muulla ei maistunut, niin olisi ite pakko heittää molemmat tällä kertaa. Se onneksi riitti. Mitäs tästä pelistä jäi käteen jatkoa ajatellen? Varmaan paljon luistelutreeniä ja vähän kaikkea muutakin. Se nähdään sitten taas maanantai. Ihan positiivinen fiilis jää kuitenkin.